Terve, se olisi taas pakettien aukomis sunnuntai. Tässä kohtaa en tiedä vielä millaisella aikataululla kaikki paketit tulee. Mä sain nimittäin ekan paketin vasta käteeni. Ei yllätä ketään Jimsiltä. Krääsää. Ja katsotaan mitä paketti on syönyt. Eli mähän jo tiedän mitä paketissa on, mutta te ette tiedä. Ja tässä kohtaa mainittakoon, että linkit kaikkiin videolla sitettyihin tuotteisiin löytyy kuvauksesta. Eli mainittakoon kyseinen muotoseikka jo tässä kohtaa, ettei pääse unohtumaan. Ja, eli taas vähän update-kamaa yömäs. Eli sinällään ei mikään yllätys omalla tavallaan. Elikkä HTPC-koneeseen 2 teran Seagate Barracuda mekaaninen asema. Näissäkin on toi fyysinen koko ja paino pienentynyt huomattavasti sitten parhaimpien vuosien EK:lta RGB jatkokaapeli. Eli ihan vain koska haluan johdottaa koneen vähän paremmin, eli Black Pettyn. Sitten 100 kaapeleita, 3 kappaletta HTPC-koneeseen ihan vain syystä, että tulee tarpeeseen. Sitten Black Pettyyn jälleen kerran update-osa. Eli EK:n Velocity prosessoriblokki RGB:llä AMD nikkeli plus asetaali. Eli osannette tässä kohtaa arvata, että jonkin sortin päivitystä koneeseen tulee ennen pitkään. En osaa sanoa tarkkaa päivämäärää koska, mutta tämän vuoden puolella oletettavasti. Ja jälleen kerran täytyy Jimsin porukkaa kiittää. Kyllä näille on aina täällä taloudessa syöjä. Eli sitten vartoamme seuraavaa pukettia saapuvaksi. Eli näemme ihan just. No niin, avataan seuraavaa laatikkoa tuolitukusta. Tilasin yhtä tiettyä artikkelia useamman kappaleen. Löydätte linkin kuvauksesta. Eli ihan syystä, että koska valaistus. Eli tässä tulee jokaiselle teille erittäin hyvä valaisuun liittyvä vinkki. Sellainen pieni huomio, että mulla ei ole lisävaloja päällä, siis yhtääkään kappaletta juuri nyt. Itse asiassa se ei ole ollut koko tämän videon aikana. Eli jos te haluatte sitä valkoista valoa, siis niinku aidosti valkoista, niin käytännössä teillä ei ole kuin yksi vaihtoehto. Nämä. Eli nämä tuottaa oikeasti valkoista valoa.
Ja siis tää on puhtaan valkoisen puolella, eli 7 watin ledi. Ja valmistaja Airam Electric Oy AB Kerava. Niin. Ja itse asiassa mulla on yksi tossa katos. Ja se on se, minkä mä ostin silloin aikanaan ensimmäiseksi. Ja se on itse asiassa kestänyt pari vuotta nyt ihan mutisematta. Näitä lamppuja on nyt käyttänyt kuitenkin sit ja toiminut erittäin hyvin kuvausvalonnakin toi, mikä mulla on siis tuolla mun toisen kanavan puolella. Mut odotellaan lisää paketteja, niin päästään jatkamaan tätä videoa. Tämän videon tekemiseen nähtävästi menee aika paljon aikaa, mutta minkäs teet? Katsotaan kohta. Joo, jatketaan. Kiinan puketit tuli. Ensimmäinen on tässä. Eli joudun turvautumaan veitseen nähtävästi. Eli Opinelin puukkamuute. Näitä ei taida ihan kauheammasta paikkaa enää saada, kun varusteleekakaan ei näitä enää myy. Ihan tämmönen sivupiilomainos tähän väliin, koska Opinelin puukot on hyviä. Sakset. Eli kiintolevyllä käytännössä tämmönen simppeli ulkoinen systeemi, jossa on USB 3 ja USB 2. Ihan vaan datan siirtämistä varten, koska ostin sen yhden kiintolevyn ja mä tarviin tuolta Blackbettystä siihen informaatioon siihen kiintolevylle, niin ennen kuin mä siirrän sen tonne HTPC-koneeseen, niin siksi. Koska en rupea ottaa Blackbettyä auki. Sitten seuraava. Eli en nyt muista hintoja tähän hätään ulkoa. Mutta no löydätte linkistä tuotteet. Oho, täällä on sitten enempi salaa näköjään. Tän tuotteen ostin siksi, koska onnistuin paskomaan tuosta HTPC-koneesta, niin on USB 3 liitännän, niin USB 3 kortti, jos on kaksi USB 3 läpeä, eli mä saan tähän kiinni. Eli niin, simple as that. Eli niin mä luulen, että teen semmoisen tempauksen, että vedän tuohon toiseen liittymään USB 3 systeemin ja semmoisen, mikä tulee tähän näin. Ja toiseen mä vedän etupaneeli liitän. Näyttää ihan vitun rumalta tuolla koneen sisällä, mutta ihan saakelin sama. Olisin voinut tuosta jonkun muun kotelun, mutta no anyways. Mulla on ainakin yksi paketti vielä tulossa. Siis mun tietääks. Niin sitä odotellessa te näette tämän sunnuntaina. Mutta törmätään siinä kohtaa, kun se viimeinen paketti on tullut huomenna, eli perjantaina. Niin jep, viimeistä viedään
huomasin, että siis tarvitsen jotain ylläri. Siis jotain pientä puuttui varustearsenaalista. Eli käytännössä siis tuon koneen takia tuli pääsääntöisesti tehty tilaus, että selviän itse helpommalla. Eli niin. Ja kuten olen sanonut, niin linkit löytyy kuvauksesta, jos joku näitä tällaisia tuotteita tarvitsee. Imsi jätkät, hei, kiitos. Näitä mä olen vähän tarvinnutkin. Toki nuo tuli ilmaiseksi, mutta anyways. Eli USB 3 piuhaa, USB-C päällä. Eli mä saan kännykän kytkettyä helpommin juuri tuohon koneeseen. Tossa koneessa on jo, mutta Black Bettyssä ei ole. Niin VLANi kilke, eli tää on se todella pieni. Eli ihan vain because sattus nyt olemaan sopivasti ylimääräistä. Ja taas jälleen kerran kiitos Imsin pojille. Täällä on, nämä tulevat syötyä kyllä. Joskaan en syö näitä itse, mutta joo, kyllä te tajuutte. Joo, tää videopläjäys oli tässä. Eli kaikista muista krääsistä mitä tulee, niin tehdään niistä eri video. Mutta kiitos kun katsoit. Se on morjes.